Morjesta vaan. Ollaan Puolangalla. Nyt ei käännytä takaisin vaan. Mennään tonne TM Motorsportin moottoripajalle. Eli täällä Puolangalla on tämmönen pieni moottoripaja. Pihalla näkyy olla paljon jokkisautoja muun muassa. Ja Dextan kansi on siellä kontissa. Ja Dextan kannesta päätin, että nyt otetaan sieltä se pieni siivu vielä poikkeen, niin saadaan ne venttiilit pikkusen pinnempaa. Ja siellä on yksi toinen juttu, ei pelkästään se venttiili, mutta se venttiili on se suurin syy. Heittokello mitattuna 1719. Otetaan ne pikkusen ylemmäs, siivu pois, mutta tuolla on pikkunen laakkee naarmu. Se ei ole tullut mulla, se oli siellä alkuperin, kun puhistin ne säilytysrosat poikkeen, niin se tulee ulkoreunasta tuonne lähelle venttiiliä, niin tuo saattaa ehkä sitten hyvällä turvalla jopa vuotaa sieltä. Ei mitään, käydään katsomaan minkälainen paja on ja saadaanko me tuosta pikkuinen nätti siivu poikkeen. Eli siihen nyt lätästään kansi kiinni tuohon jyrsimeen ja tossa on sitten se oikaisu terä. Siinä on 2 hammasta tossa kiekossa. Toinen on vaan niinku vastapainona siinä. Okei, ehkä yhdellä, joo, yhdellä terää silmasta pois. Massiivinen niin jyrsinkone. Tuossa on se tämmönen automaattihooni. Ei oo semmonen käsihooni, vaan automaatti. Otetaanko se 2 kertaa vai kerralla vai? Ja sitä 2 siivua pitää. Joo. Täällä on se 5 maksimi, mitä tuolla rauasta pystyy. Joo. Mitä on huono ottaa kerralla, niin siistimpi varmaan tulee. Simmiä joutuu laittaa väliin. Siinä on vähän moottoreita työjonossa. Kampiakseleita on paljon. Kampiakselisorvikin on. Eli tosiaan nyt nollattiin nurkat ja nyt vejetään vähän niinku NS0 ja siellä on kuulee, että terä ottaa pikkusen kiinni, eli se ei ole ihan tasainen tuo kannen pinta. Eli se ei ollut se kansi ihan suora, eli ihan hyvä on nyt oikaistu tuo kansi. .05 nyt oikastin tuota ja nyt otetaan vielä toinen 0,05 ja sitten se voisi olla aika lailla niin suora ja katsotaan sitten vähän pinnan jälkeen minkälainen tulee. Viimeistellään jos on tarve. Ja nyt tuosta niin näkee, että se lähti kauttaaltaan silleeksi. Ihan erinäköinen jo mitä se oli. Pikkusen oli vähän kiehto. Siinä oli pinnan viimeistelyn veto. Katsotaan
Nyt minkä näköinen sitä tuli tosta kannesta. Se on nytten kyllä silleen. Ei muuta kuin vaan, siinä on öljyä vielä. Ei muuta kuin vaan kannen liimaukseen. Kirjaimellisesti liimataan tuo kiinni. Siellä on kansi ja nyt lähdetään kotihalliin kanssa moottoria. Kannatti oikasta, se oli kierro se kansi. 0,05 milliä oli niin kuin aaltoileva, kun se veti niin sanotun nollapinnan siihen ensin sillä koneella. Ja nyt se on suora. Vähän reilu 0,1 milliä otettiin poikkeen, niin nyt on nätin näköinen pinta. Eikä se ollut paha hintainen. Edelleen on halpa kansi, vaikka oikastiin. Ei muuta kuin lähdetään kanneasennukseen. Tultiin kotihalliin ja tuossa rupesin sitten vielä katsoa niitä imupuolen venttiileitä. Koska nyt kun vejettiin koneella tuosta siivu poikkeen, niin pitää vielä kuitenkin vähän puhistaa tätä kantta. Ja asensin siihen imusarjan kiinni, leikkasin pahvista tuonne tiivisteen, niin mä saan tuosta alipainen reiästä nyt tosi hyvin sinne ilmaa tuonne imusarjaan puhallettua. Kinttala tukin tuon reijän, niin sieltähän imuventtiileistäkin tuli kuplaa. Ja yhden venttiilin nyt harjoittelin niillä YouTuben kommenttiohjeilla, eli kämmenten välissä, ja pastaa pannaan pikkusen vähemmän kuin viimeksi, ja lämpätään, ei läpätä vaan lämpätään nyt noita, niin otetaanpa 2 venttiiliä vielä tosta semmosena oikeaoppisena työnäytteen. Mallisuoritteena vejetään nyt nuo. Kuplii aika rajusti ja tämä kuplii pikkusen tältä reunalta. Tuo venttili, minkä äsken hiio ilman kameraa, niin se näyttäisi nyt pitävän. Siellä on kanssa ainetta ihan täynnä tuo venttilin päällinen. Tuo on aika paha jopa. Hyvä, että rupesin vielä tarkistaa. Ei muuta kuin venttili irti ja ruvetaan hioa. Ei ole semmoista magneettia, että tänne pääsisi käsiksi, niin saisi jumi auki, niin pinsetti oli hyvä. Pinsetillä lähtee. Tässäkin harja on tullut nyt tässä irrottamisessa, ei mene enää niin kauan, kun saan ne rämplättyä irti. Mä paan nyt näin sitä öljyä, niin kuin kommentoitiin, se on tosi hyvä kommentti. Puhistanut on totta kai Bracklinen tämän nyt sen koneistuksen jäljiltä aina tosta. Pesät ja kaikki on puhistanut Bracklinen nyt ennakkoon. Tuonne panna vähän öljyä, niin se ruppee toimimaan. Karkeeta tahnaa ja nyt pistän tulitikulle ja en pistä niin paljon kuin viimeksi. Panin viimeksi ihan sitä aivan liikaa. Se äkkiä se ääni muuttuu tuolla. Nostetaan ylös. Mä aina vähän pyöritän niin kokonaankin ympäri tätä, että se ei vaan pempota samassa asennossa. Pikkusen painata alaspäin, en paljon. Siinä rupesi hioutua semmonen mattarengas nyt tuo. Pannaan pikkusen lisää. Pikkusen tahnaa lisää ja siihen vaan. Ja tuonne ruppee tulle nätti, sanotaan 2-3 millin harmaa rengas. Pyörätään ihan pikkusen yhden kerran vielä tällä karkealla. Tää käy vähän käsiin ihan tajuttomana tämä on.
Ja nyt hienoa tahnaa ja pyöräytetään muutaman kerran. Pannaan tuon tahnaa pikkusen lisää ja muutama pyöräytys. Se on sitten siinä. En hio isosti. Siinä on nyt tämmönen kiiltävä rengas tässä alareunassa. Ei ne vuojan nuo 2 hiottua. Tuohan kupli kuin vissyvesi. Se onnistui siis. Tuolta pois. Hyvä nyt puhistelemaan samalla. Nyt ruppee tulla se imukuppi. Se kun ruppee vastustaa ihan pyörittämistä, kun se immee kiinni joka reunalta. Siinä on nätti semmonen 2 millin silleen kiiltävä rengas. Jospa se on hyvä. Pannaan kaikkien 3 päälle nyt nestettä. Tämä minä hioin ilman kameraa, tämä hiottiin siinä alussa ja tämä hiottiin ihan äsken tää viimeinen. Nyt on tuo hanska ja pannaan tukkoon ja... Ei kuule kupli. Mä yritän panna silleen niinku... Täällä on 8-9 paaria taas painetta. Ei kupli. Pannaanpa nyt kunnolla sinne painetta. No on nyt se efekti, kun mulla on isompi paine täällä tulossa, niin se rupeaa aukaisemaan näitä, kun mulla on niin hyvin tukossa nyt tämä imupuoli täällä. Tuoltakin jo, nyt tuo kupli. Kaikki kuplii nyt, kun se aukaisee venttiileitä tuo paine ilma. Toki ne venttiiliohjurit pikkusen vuotaa, mutta se menee aika kovasti nyt ilmaan. Se paine ruppee nyt vähän aukaisemaan sitä. Nyt on 3 paaria, kävin säättää kompulla. Ei vuoja enää 3 paarilla. Ei kupli. Se voisi olla hyvä. Eli se 8-9 paaria, se rupeaa jo pikkusen aukomaan näitä. Eli 3 paarilla tuonne, niin ei niin enää vuoja. Venttiiliohjurissa tulee mitä tulee. Venttiiliohjurin kumejahan täällä ei ole tässä vanhassa rattoissa. Ei ole räjähdyskuvissakaan koko kumia, niin niitä ei ole tässä. Nyt kanneasennuksen. Tehdään erikoistyökalut tuon kanneasennuksen, kun ei ole semmoista nyt. 2 hylsyä hitsaa yhteen. Katsotaan miten tämä onnistuu. Pahvit vähän sivuun tosta, niin ei leimaa, kun se on kuitenkin sitä räkleiniä. Tuonne jää vielä pikkusen ehkä rasvaa. Tää vielä pikkusen hangata bräkleenillä sitä pois. Nyt jos kansi periaatteessa asennus on valmis, ruvetaan sovittelemaan kantta nyt ilman tiivistettä paikalleen. Tätäkin on hangannut bräkleenillä. Venttiilin nostajat on pantu silleen, että se nokka-akselin tekemä jälki osoittaa niin sanotusti tonne pitkittäin, että ei käännetä näitä ristiin. Venttiilin korot heittokellolla kävin ne läpi, en käy niitä enää tähän videoon. 165 ja 185, eli ne tuli sieltä sen reilun 01 nytten pinnempaan. Olisi voinut enemmänkin ottaa, kuin olisi uskaltanut, mutta en uskaltanut. Mutta hyvä asia on se, että nyt se on varmasti suora tuo kansi. Se oli pikkusen kierro.
ruvetaan länttää sitä kiinni sinne ja tuolla on uusi tiiviste, keinuvivustot on tuolla venttiilikopassa, pinnanpultitkin on siellä, että ne ei ole haitolla. Imusarjan mie nappaan nopeasti vielä poikkeen, kun se on vaan sormikireydessä käytännössä siellä kiinni. Ja pannaan tuo kuivana paikalle, että meillä menee pinnanpultit nyt nätisti läpi, ettei tule ongelmia sen kanneasennukseen. Ja sitten otetaan se salainen ase tuolta Essin, minkä mä oon tilannut tähän kanneasennukseen. Sehän menee siihen. Hyvin meni pinnanpultit läpi. Nyt se salainen ase. Otetaan se täältä esille. No, väärätä puolen alkoon. VHT. Kisamiehet käyttää kulmalta VHT. Niitten suosiossa. Dextan korjaamakirja sanoo monessa kohtaa, ainakin 3 kohtaa on löytänyt maininnan, että kannentiiviste pitää Dextassa liimata kiinni. Tosiaan 82 newtonia on vaan kiristysmomentti noille muttereille, niin en tiedä onko se syy vai mikä siinä on syy. Onko se syy se kuparinen kannentiiviste, mikä täällä on. No tuo kuparilevy ei muuten lähde tiivistämään, on pokaattua kuparia vielä. Eli se voi jäädä kohottamaan ne pokkaukset. Sinne pitää panna liima. Ja tätä VHT:tähän on vaikea saada. Ei löytynyt tästä pitäistä, piti tilata ja Kuopiosta löytyi 38,50 maksaa tää pullo, eli todella kallista. Todella kallis spray. Tätä on joskus myyty 10, mutta tätä on nykyisin aika vaikea saada. Kuopiosta löytyy. Ja siellä vielä luki tämän tuotteen kohdalla, että myydään vain Y-tunnuksen omaaville henkilöitymille. En antanut mitään Y-tunnusta sinne, silti onneksi sain, mutta semmonen oli siellä erikoismaininta. Pannaan se tuohon roikkuun, tuohon alumiininukkaan ja vetästään tuohon kerros. Tää on tuosta kuparin väristä. Kuparin väristä vähän niin kuin maa. Lähettäkö allata liikkeelle? Sehän pyörii nyt. Se on siis siinä. Hae se paljon. Se on siis siinä. Vähän toista kerrosta tuo. Aika ohutta on tämä. Ohutta on tämä. Siinä sitten pitää 5 minuuttia odottaa, että se toista käännää ja pikkusen tuonne toiselle puolelle. Tahtoo ruveta valumaan, kun se roikkuu, että siinä mielessä tämmönen tasojuttu on parempi, niin kuin tuo ohjekin vähän tuossa meinaa vissiin sanoo. Se oli 2 tuntia aikaa pultata kiinni tuo. Aika pitkään aikaa se on auki tuo liima. Sehän sitten se liima sinne rupeaa juoksemaan ja litistymään vissiin. Ja sitten kun se puristuu, niin se rupeaa sitten vasta niin kuin oikeasti kovettumaan. Tää on nyt semmonen niin kuin kärpäspaperi. Eli tarttuu sormeen tuo, mutta ei tartu tuo maali enää juuri sormeen. Ja täällä lukee nyt top ja front, eli yläetu. Tuosta se ruvetaan tuonne vaan laittamaan nyt paikalle.
niin suorassa saa menee. Nyt se menee. Se on siellä. Pikkusen tarttunut sitä reikien kohdalta sormiin. Siihen vaan kantta kiinni. Ei siinä sen kummempaa ole. Kannella. Nyt on historiallinen hetki. Tää voisi vaikka liputuspäiväksi tämän päivän laittaa. Se vähän jää jummiin. Nyt se lähtee sinne menemään. Historiallinen hetki. On kansi laskettu. Otetaan tuo pois. Nyt vaan mutteria paikalla. Nelonen. Vitonen. Kutonen. Otetaan tälleen kiintä vaan näitä pikkusen kiinni, että otetaan sitten vettä ne momentit. Tässä nyt ei tässä varmaan ole vielä mitään merkitystä, missä järjestyksessä nyt nämä latoo tänne kiinni ja pistää vähän heftiin. Niitä ei kiristetä vielä nyt. Nyt kun ruvetaan kiristää, niin sitten pitää se järjestys pitää kasassa. Tuonne tuli virhe. Täällä numerossa onko se 15, ei kun 14. Ei kun numero 12. Täällä numerossa 12 niin on sitten 15 millin reikä. Nämä kaikki muut on vähän alta 12 millisiä, mutta täällä on jostain kumman syystä 15 millin reikä, niin sinne kirja käskee panna rikan. Muuten se ei paina kiinni tuo mutterista, niin siellä on tommonen rikka tuolla alla sitten. Se painuu paremmin kiinni. Se rikka ei saa olla liian iso, koska se venttiili koppaa sitten me painaa. Nyt on tää hieno erikoispitkä hyllys. Otetaan nyt se 40 newtonia tai 42 newtonia, kun tässä momenttiavaimessa on niin hölmöt nuo asteikot. 42. Ja lähdetään ykkösestä liikkeelle. Siinä. Kakkoseen. Eli 15. Sitten loppukirjaus 82. Täällä on 84 mulla asteikkona, niin siitä pitää minun ottaa avaimesta pois sitten 2 naksua. Nyt on 82. On se kyllä pieni. Se on siinä. Ei se kyllä paljon kiristy. Ja viimeinen. Pyssyyköhän toki? Siinä se nyt olisi. Pinnan poltettu on valmiiksi. Se on siellä. Paskamainen saa luiskahtaa.
Voiteluputki kiinni. Jospa se ei nyt vuotasi se. Millä tämä tonne saa paikalle? Ei millään. Nyt. Se on keksintö. Kun on uusi öljypumppu, niin sillä voi kuitenkin se hyvällä tuorilla 3 pariakin olla painetta. Tai 4. Se on siinä. Oliko tuo jo kiinni? Vähän jäänyt löysälle. Vähän jäänyt löysälle. Nostolenkki takaisin. Noin. Toinen puolellekin. Siellä on kuule kannetiiviste kiinni. Mä nyt paan kansalaisaloitteen, tää tulee liputuspäiväksi tämä päivä. Tekstan kannenlaskupäivä. Se on siellä. Jospa se onnistui se tiivisteen laitto. En ole ennen sitä liimaa ikinä käyttänyt, niin se on aina semmoista sitten arpomista, menneekö se nyt ihan oikein, mutta se on siellä. Mutterit on löysällä. Ruvetaan laittaa nyt tuo moottorin taustalevy tuohon, eli puotetaan pukista tuo norsun roikkumaan ja pannaan se levy siihen, mä pääsen sitten maalaamaan tuon moottorin. Pohjamaali ja sitten pintamaali. Venttiilikopan tai kannen päällisen, niin mä suojaan sen, en maalaa venttiilikopan kanssa tätä yli, koska sitten menee kaikki suutinpesät maaliin ja sitten se venttiilikoppa liimautuu sillä maalilla tänne kiinni. Se on erittäin hankala sitten kiristää kantta myöhemmin, säätää venttiilit myöhemmin. Palametin teen kanssa silleen, että venttiilikoppa maalataan omanaan ja ei maalata yli, niin ei tule semmoinen liima-efekti sillä maalilla. Se on paljon mukavampi, kun sun pysyy silleen tää pinta. Jes, nyt siihen moottori taustalevyasennukseen. Saatana, tuli raskas. Ei. Saa sen verran, että yhden pultin tuon, niin kyllä tää sitten meni. Nyt. On kiintoavaimia tuo. Ei se auta kun näin kiri. Mä vedän nyt silleen, että ne on tiukassa. Koska tämä ei romahtanut systeemi tuosta. Avvan taipuneen, eiköhän se sillä oo kiinni. No tuonnepä ei paljon hylsä mahu, niin on nyt sillä kiintoavaimella vaan kiinni. 70 newtonia minä paan tänne. Nämä taisi olla jo. Okay. Sovitetaan vaan. Noin. Kumirikat pitää sattua, ne orenkaat. Täällä on noita sylinterin öljykanavien porauksia, niin sieltähän otettiin pois nuo 2 tuluppaa, kun pantiin se moottorin kiinnityslevy tuon. Nyt pitää ne panna takaisin. Tänne pitää panna kierretiivistettä.
Mitenhän syvä? Tämähän uppoo tosi syvälle tuon. Tää ei voi kiristää, se menee tonne läpi, puttoo moottorin, eikö se jää tuon liiman varaan sitten tuo. Se ei pohjaa tämä. Menee tuo kierre tonne moottoriin asti. Se on siis tämän liiman varassa sitten koko roska. Nää vissiin menee suoraan vesipessä, niin mä vaan permateksia tuohon kierteeseen. Tässä on vanha kupariprikka, mikä täällä oli, mutta tuo toinen kupariprikka, sitä mulla ei oo. Tämmönen tavan prikka, mikä mulla on tuolla menossa jo, niin permateksia kierteessä. Nyt ei kyllä vuori. Ei varmasti vuori. Vauhtipyörä. Tämä se on raskas. Liekö se tohdissa raskaammin vauhtipyörä, mutta ainakin tässä on raskas. Veikkaa, että 6-70 kiloa voisi painaa. Täällä on se hemmetin katkenut pultti. Tuossahan se on heti köllöttää. Siinäpä se on moottori nyt, eli kansi kiinni ja ei muuta kuin maalia vaan päälle ja sitten kun on maalattu, niin panna tuota venttiilikoppaa tuohon ja imusarjaa ja termostattikoteella. Mä rupean nyt vaan teippaille umpeen ja pakosarja on paha, miten mä tuon teippaille umpeen, mutta no muut on helppoja. Syöttöpupureijät pitää teipata umpeen. Ja tuolta pitää pultin kaivellut talakkoot, eli kytkintä ei voi ruveta asentaa niin kuin tuo on kaiveltu irti, eikä me saa vauhtipyörääkään kiinni ennen kuin tuo kytkimen pultti kaivettu poikkeen. Se on viheinen kaivaa sitten, kun se on tuolla kiinni. Heti kun on maali päällä ja tuo on kaivettu pultti pois, mikä tuonne on katkenut joskus, niin saadaan vauhtipyörä tuohon kiinni. Niin sitten vaan simpsi kuule kylkeen kiinni, sä lähtis varmaan käymään, jos varmasti pyrähtää. Siinä oli moottorin kanneasennus. Vähän kannen työstöäkin vielä siihen, eli nyt se voisi olla ihan jees ja venttiilit ei toivon mukaan vuoli. Homma kehittyy maaluun osalta seuraavaksi. Se on moro.